tuntuu, että sä et näe mua. Onko se valinnut, koska mä oon hyvä? Vai onko se vaan miettinyt, että mikä just nyt myy? Teukta ei tarpeeksi lähteä oktoa. Tahlata puhua tehälämässä. Amma nuu. Sä oot dynaaminen. Sä oot voittamaton. Jumalallinen pelaaja. Finland, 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 Finland. Et sä oo mikään symboli. Hei frendi, oot kaunis, oot kossa onnellinen. Kun kuulis vaan äänensävyn, oikean rikkois pintajännitykseen. Hei frendi, herkistyn samaistuen. Tai edes ilme, joka antais ilme.